toden totta huomenna kisaviikon ainut päivä, kun kello ei aamulla soita varhain, joten harmin paikka. Talvivaatteet jäävät matkalaukun pohjalle. Naiset 400 metriä loppukilpailuun ja siinä kilpailijat, jotka mukana ovat. Kakkosradalta lähtee Yhdysvaltain Mary Weinberg, tämän vuoden Yhdysvaltain mestaruuskilpailujen kolmonen. Sitten Ilona Uusovitse viime kesänä Euroopan mestaruuskilpailussa henkilökohtaisen matkan viides viesti kakkonen. Välierissä maansainetus 50-31. Nicholas Anders Iso-Britannia loistojuoksu välierissä 49-77 uusi ennätys. Natalia Antju, olympia kolmonen, viesti kakkonen olympiakisoissa, välierissä 49-93 kauden paras. Kristiine Ohuruogu 50-16, ennätys välierissä, siellä juostiin loistavia aikoja. Novlin Williams, Jamaika 49-66, välierissä kauden parassa. Didi Trotter, Yhdysvallat. Olympia viitonen ja viesti olympia voittaja 49-64 tämän kauden tilasto kakkonen ja sitten Ana Guevara Meksiko, joka juoksi välierissä 50-19 kauden parhaansa. Ja Ana Guevara, niin kuin varmasti jo muistatte, hän on ilmoittanut, että hän juoksee samoilla piikkarilla kuin Pariisissa vuonna 2003, jolloin hän voitti maailmanmestaruuden. On myöskin olympia kakkonen ja Helsingin ja Edmontonin MM-kisojen kolmonen, eli panoksia riittää, hänellä hän on kaikkien aikojen tilaston yhdeksikkö, mutta ei missään tapauksessa kuulu tämän juoksun suosikkeihin, vaan tässä nyt tapahtui välierän juoksussa sellaisia asioita, että sieltä alkoinkin ponnahtaa ihan uusia nimiä esiin. Kyllä näin on, tässä lajissa on totuttu amerikkalais- ja venäläismenestykseen ja nyt en usko oikeastaan kumpaakaan. Amerikkalaiset väärät naiset ovat mukana, 200 metrillä olisivat kovemmat tykit tähän lajiin. Antjukilla toki mitalimahdollisuutta, Sandersia, Williamsia pidän tässä ehkä kovimpina luin. Iso-Britannian Nicola Sanders tosiaan 49-77 talven halli Euroopan mestarijuoksi. Silloin hallissa loistojan 50-02. Tässä on naisia, jolla on merittejä aikaisemmista arvokisoista, mutta löytyy myöskin naisia, jotka voisivat sitten ensimmäistä kertaa urallaan juhlia arvokisavoittoa. Lähtö on tasainen. Novlin Williams aloittaa radalla 7 erittäin vahvasti. Ajaa siinä Didi Trotterin jo kiinni. Eli jamaikalainen pyyhältää takasuoraan hyvin. Antju tulee radalla 5 myöskin vakuuttavan oloisesti. Tämä kaksikko ehkä aavistuksen verran karussa. Kyllä näin näyttäisi olevan. Ja vielä tässä vaiheessa Nicola Sanders on kaukana. Menivätkö hänen paukkonsa sitten välierän juoksuun? Nyt olevat se alkavat sitten loppuratkaisu, kun peli taukaistaa. Sieltä nimittäin tulee Nolan Williams kärjessä. Natalia Antujin painaa vieressä. Kristiine Ohuruogu on siellä välissä myöskin. Nyt alkaa nostaa myöskin Nicola Sanders. Hän nousee sieltä kuin vaanivana. Hän nousee sieltä koko ajan, mutta riittääkö matka? Nolan Williams joutaa tällä hetkellä. Sanders nousee kakkoseksi, nousee jopa mestaruuteen. Williams tulee edelleenkin ja menee tiukalle sieltä. Kristiine Ohuruogu, joka heittäytyy lopulta mestaruuteen. Dramaattinen loppuratkaisu. Novlin Williams johtaa koko matkan ajan. Minäkö se olen, kysyy Kristiine Ohuruogu. Novlin Williams johtaa koko matkan. Sieltä nousee Nicola Sanders myöskin kamppailemaan voitosta. Ja se oli todella mielettömän komea loppuratkaisu. Kristiine Ohuruogu, Iso-Britannia 49-61. Ja niin vain käy, että 5.8.2007 vuoden kilpailukielosta vapautunut brittinainen on vieläkin aivan päästä pyörällään. Minäkö sen tein? Hän kyselee sieltä kaikilta kilpakumppaneiltaan. Maanainen Nicola Sanders tulee loistavan loppusuoran myöskin. Ja hän varmistaa briteille kaksoisvoiton. Ohuruogu 49-61 omalla ennätyksellään voittaja. Nicola Sanders omalla ennätyksellään 49-65 kakkosena. Ja britithän heittävät varsinaisen myrskyvaroituksen pitkää viestiä ajatellen. Ja lähes koko matkan johtanut Jamaikan Novlin Williams on kolmonen 49-66 ajalla. Eli juoksee hänkin kauden parhaansa, mutta olipa dramaattisen hieno juoksu. Ja ennen kaikkea se, että tosiaan tämä petaus Nicola Sandersiin piti kyllä paikkansa, mutta kukapa olisi uskonut, että tällä kaudella ja välierässä ennätyksessä 50-16 juossut Kristiine Ohuruogu parantaa ennätystään 49-61. Kyllä ennen kilpailua
näillä juoksijoilla jätetty kuponki poikisi nyt kyllä kotia päin. Brittien kaksoisvoittoon ei millään ennen MM-kisoja olisi uskonut, mutta molemmat ovat erittäin, erittäin vahvoja loppusuoralla. Sanders tulee viimeisen 150 metriä todella hyvin ja Ohuroku on hyvin toki matkassa, mutta viimeinen 40 metriä hän on se, joka jaksaa parhaiten puristaa ja tulevat kaksoisvoittoon. Ja huomataan nyt tässä vielä se, että kauden tilasto kakkonen Didi Trotter aivan ulkona kuvioista 50-17. Hän on nyt viidentenä. Häntä ennen ehtii maaliin Meksikon Ana Guevara ajalla 50-16 ja hänkin parantelee kauden parastaan 300:lla, mutta todellakin brittinaisille kaksoisvoitto. Christine Ohuruogu 49-61. Nicola Sanders, Iso-Britannia 49-65. Molemmat juoksivat ennätyksensä. Ja M-bronssia Navleen Williams, Jamaica 49-66. Viimeinen 100 metriä oli upeaa näytöstä. Siinä koko ajan tilanne vaihteli näiden kolmen naisen osalta, kuinka siinä tulee käymään. Ja niin se vain kävi, että Navleen Williams ei pystynyt paikkaa pitämään loppuun saakka. Sitä paikkaa, jota hän käytännössä piti 250 metriä. Kyllä, hän nousi kärkeen aika aikaisin takasuoralla ja 10 metriä jäi vaille hänen kultamitalista. Naisten 400 metriä on saatu valmiiksi. Ehdoton yllätysvoittaja Iso-Britannian Christine Ohuruogu 49-61 ajalla. Edessä samanaikaisesti naisten tulokset ovat siinä britteihin siis kaksoisvoitto. Mutta onko miesten vastaavalla matkalla Yhdysvalloilla tulossa sitten kolmoisvoitto vai voisiko vaikkapa Bisman vielä kertaalleen venyä vai onko se jo liikaa pyydetty?